Terve. Katsotaanpa tuossa ponssastoni nappoista nuo öljyt. Tuota alaropusta, minä olin vähän löysäsi äsken. Ja yläroppu näköjään. Pikkusen tihkassu tuossa, kun tuota vähän ravotti, katoo, että onko siellä öljyä, onhan siellä. Eli nämä navat on täynnä öljyä. Tuota. Katsotaanpa. Minkä välistä öljyä siellä tulee? Navasta. Tässä on vissi aika tyhjys. Puhastuu. Törppöni. Pikkusen ravotetta, että tuleeko sieltä paskasta öljyä. Tarviiko vaihtaa? Sieltähän tulee paineella öljyä nyt. Joo, pitää vaan analysoida sitten, kun mä saan näin kiinni, niin pitää ottaa tuo toinen käsi kaveriksi. Niin. No tosi jotakin tummaakin taitaa olla. Toinen käsi kaveriksi, niin helpompi laittaa näitä kiinni ja auki. Mikä sinne mä tarkistan nämä alaroput. Täältähän se paska valluu ensimmäisenä pois. Ja sitten tuota. Tuolla on pelikotelossa. Tuolla on määräsäätö, tuo tarkistusroppu. Tää tuosta sitten laittaa 80-90 sinne. Sillä tuolla telikotelosta on yhteyttä tuonne nappoihin. Sinne valluu sitten öljyt. Joo. Tämä ruppu. Tää sievästi ravoittaa, kun tuota. Siellä on painetta sen verran. Tähän saadaan sitä kiinni yhdellä kerralla kunnolla. Niin pikkusen ravoitetaan tuosta. Tää sieltä tulla. Nyt paniikki, kun ei saa tätä luppaa tuonne. No. Karkkaa nyt mihinkään kesken kaiken. Kesken hommi. Eikä siinä ole tässä öljyssä. Tässä käteni on. Sormet ja öljyssä. Mihin minä se suttuna pistin? Mä tiedän. Hyvää hajusta öljyä. Kirkasta.
varmaan tuli tuolta mustaa vähän tuolta tuosta reunasta tuolla. Että siellä tavaraa on, niin tänne ei ihan kuivana pyöri. Kirkasta se on. Tuo musta tuli varmaan tuosta navan reunasta. Mä tiedän. Erottuuko tuolla metalliakkaan mitään? Tepä kiristää. Pikkasen ravotin noita tarkastusroppua, että öljyä on tarpeeksi. Sieltä ne valluu sitten, jos täältä nappoista vajentuu, niin tuolta tulee täyttyä, mutta eihän noissa ole isompia vuotoja ollut. Ollut noissa nappoissa. Joo, nyt mä hajin tuo akkurässi, niin tästä pitää, tuossa on tuossa panjossa on muutama nippa ympäri tuon panjon, niin kömpiä tuonne allekin, solukumimaton päälle ja rasvalainen, tuostakin kaivaa nuo nipat auki, sillä on moskaa kertynyt. Vähän laittaa punaista vaseliini. Ja siinäpä tuo mutka, niin potetaan pois, sitä ei tarvitse. Lähtihän se sieltä. Ahtaasi paikka, tämmönen 90 asteen kulmanippu. Että se tuo tuonne. Täällähän näitä riittää näitä nippoja. Eikö se mene sinne nippaan? Mikä siellä on eessä? Mikä sinne on mennyt? Nyt se on. Tiedätte, että rasvaa tulee, kun tulee tuommoinen epätasainen tuo pumppausääni, ja se hurraa tasaiseen, niin silloin on tuubi tyhjä. No, mene nyt sinne. Onko tuollakin tie? On se jäykkä työ.
tässä. No niin. Sitten tälle. Tässä on hyvä akkurassi. Joo, menee sen verran vaseliinia, niin olisi hommansa linkuttaa käsivehkeen. Joo. Tässä ei ole tuota keskusvoiteluhommaa tässä. Nämä pitää manuaalisesti rasvat. Nosturihan se on. Se on keskusvoitelujärjestelmä. Se on rasvari automaattinen, se voitelee. Se kourahan joutuu rasvaamaan. Ja sitten nämä ja sitten tuossa tässäkin on tämä pöydän kallistussylinterikkinen. Se on yllällä ja allalla nipahti. Oha, tuossa nippoja, vaikka tuota rasvari onkin. Tuolla olisi pajalla montun päällä tämä helpompi tehdä sievä ilman. Saattaa vaikka olla pitkällä välillä. Jopa ne loput ottaa tuolta yläkautta. Ne onkin vähän moskaa kertynyt enempi niihin. Niin tää kaivaa ne meisselillä aukkoon. Joo. Meissel. Lähden tuulee paljon. Törkysit nuo reijät. Kyllä, napautan tuo puhtaaksi ja rasvan. No niin, tietäähän se kun rasvaa, niin heti loppuu rasva rässistä. Vaihetta papatteluun. Sieltä vaan vähän ulos. Ja uusi tila. Punaista vaseli. Tappiras. Tarttuu joka paikkaan, niin kuin liisteriä. Mä pitäis aika hyvästi pysyä tuolla nivelissä ja tappiras. Sormesta mennä läpi tuo. Miten se nähdään, jos lähtee sen auki? Varmaan voima heikkuutta.
kiinni. Tappi pyörittää sisään. Noin ikkäästi. Sitten tuossa on ilmaus. Nappi. Nyt se on ilmattu. Nyt tehdään testi. No niin, sieltä tulee vaseliinia, eli erittäin nopea ja nätti toimenpide. Ne on siinä tavattuja. Tuosta näköjään saa johonkin pyyhkeistä vielä näin. Vaseliinia sitten. No miten ne on siellä vielä? Muovit. Pesää syttöjä nämä rasvapaperit. Ei siinä. Tuosta momil vaikka akkurassista tykännyt siksikin, kun se on nopea vaihtaa tuubi. Tosi nopea vaihtaa tuubi. Ja voi kyllä suositella. Pistin pikkasen jäähytysnestettä tuonne syyläri lisää siihen. Ilman putsari otin tuolta irti. Puhassa nyt on kun talvihakkuilla yleensä ollut. Moottoriöljynkin katoo yläraja vähän alapuolella. Sekin kunnossa tuosta pitää tuota tunkilla nostaa vielä käyttää koppikallella ja katsoa, että siellä on kaikki kunnossa. No nyt on kourakin rasvattu. Niin kuin näkee, niin punaista tursuu vähän joka paikasta. Pisti tuonne sahamoottorille pari nippaa. Kans vaseliinia ja laittaa tuo peltikoppura siihen paikalle. Tarkistettu peräketju käyttää pois ja melkein vaihtaa valmiiksi. Terotettu sinne ja täältä näitä kepukoita kerätä pois. Tuonnekin on nielessä jonkun kalikan tuonne sisukussi. Katso pyyhkiikö vähän teriä. Teriä tästä vielä. Vaikka se näyttää, että se huomenna saisi varmaan kelekkua tuonne metsikköön. Joo, pimiä on tullut ja jatka huomenna huoltua. Siinä on vielä tuota rasvarin täyttö pitää ainakin tehdä. Ja kopialle vielä kurkista, että siellä on kaikki ok, sitä en tänne kerennyt tehdä. Mutta jatketta, se on moro.